Mä oon Saara Järvenpäästä ja mä opiskelen tällä hetkellä Turun yliopistossa lääketiedettä. Mun nimi on Christian. Mä olen kotoisin Tampereelta. Tutulta kuulin, että olisi olemassa tämmöinen opisto ja sitten mua houkutti siinä se, ettei tarvitsisi olla yksin vaan kotona opiskelemassa ja sitten hain ja pääsin. Viime vuonna en päässyt mihinkään yliopistoon, niin ajattelin, että mun pitäisi ehkä parantaa mun tuloksia ja löysin Päivälän. Ryhmäkoot on hyvän kokoisia, niin sitten siellä pystyy tosi helposti saada kavereita ja opettajat on tosi helposti lähestyttäviä ja siellä on tosi paljon kivoja ihmisiä ja helppo tutustua. Kaikki olivat mukavia, varsinkin opettajat. Siis kaikki opettajat tietää asioista. Tehtiin yhdessä tehtäviä ja itkettiin yhdessä, kun fysiikka ei onnistunut, mutta sitten myös ulkopuolellakin. Sitten oli kiva käydä yhdessä vaikka saunassa tai kävelyllä tai jotain, että myös sitä opiskelun ulkopuolista. Kaikki tuettiin toisenne ja autettiin noissa kaikissa eri asioissa. Ei mitään pahaa ei ollut, ei kukaan ketään kiusannut. On kyllä jäänyt ystäviä, että aika suuri osa mun lähipiiristä on kyllä tullut Päivälästä. Mä oon siis tavannut mun poikaystävän siellä ja sitten just mun kämppis, niin hän opiskelee myös Turussa nyt hammaslääkiksessä ja me ollaan tosi läheisiä ja ollaan nyt tänä kesänä tapaamassa kaveriporukalla sitten. En tiedä, tulisiko musta lääkäriä ilman Päivälää.